Jees Adeko, edes Pertti edes nimipäivää! Missä asuntolassa, mä en halua asua missä laitoksessa. Haluan asua Kalliossa, pommisuojassa rauhassa. Kalliossa on hyvä olla, Töölössä on tyhmä olla. Kalliossa on aina hauskempaa. On lähtenyt tää saama juttu. Kohta saat rakas, kun noi lähtee. Omaan kämppään, kato. Sullahan on nimi nyt tuolla. Mä en muuta minnekään uskonut. Lämpöä ja rakkautta tarvitaan aina, jos pieni lapsi on syntynyt. Niin. Pertti, ei itketä nyt Ja minä en oo itkenytkään. Tämä ei oo itkuasia. Tämä on punkia. Tarvii vähän kunnioitusta, arvoa elämään. Tarvii vähän kunnioitusta, arvoa elämään. Se on 1 kertsi ekana. Yksi. Puhevirkkaa! Päättäjä on pettäjä, pettäjä on päättäjä. Kun ei meistä kehareista tippaakaan välitä. Se on vähän jokaisen oma päätös, että missä